Woo! Amazing Sport. Minun nimeni on Roope. Ja hänen nimensä on Juuso. Siellä on meidän pikkumiralla. Siinä on Juuso. Tämä on frisbee-golfia. Tiedätkö mikä siinä on? Tiedätkö mikä frisbee-golfi on? Se on semmoista, missä heitetään frisbeitä ja siellä on joku semmonen kori, mihin pitää heittää frisbeen. Aivan oikein. Siellä on sitten Miralla. Mirallalla on oikein hyvä kiekko. Innova Disc Golf Shark. Ja mitä sinulla on toisella? Tämä kuuluu tähän. Hänellä on Angry Birds. Sitten tulee Sportfani. Ja Angry Birds kangaskiekko parhain niistä. Ja minulla Roopella on sitten oikeita kiekkoja. Minulla on Innova Disc Golf Champion Mamba, Mako 3 Innova Disc Golf Championi ja Putteri Aviari Innova Disc Golf. Okei, katsotaan kun Miralla heittää ensimmäisen heitonsa. Tämä on pituutta. Hienosti. Se meni pitkälle. Sitten Juuso heittää. Miralla väistyisitkö? Hyvä heitto. Aivan mahtava. Joo. Olisiko sitten Juuson vuoro kuvata minua? Terve. Tällä ensimmäisellä putterilla. Siellä. Sitten Innova Disc Golf Champion Mako 3. Tähdetään tuohon ampiaaseen. No ei ikinä. Mä en nähnyt mihin se meni, mutta mä kuvasin kyllä. Hyvä. No tällaista joka tapauksessa on frisbee golf. Nyt käymme pikaisesti hakemassa ne. Siinä on Miralla. Minun kiekat on jossain täällä päin. Tuossa on yksi. Frisbee-golfi on todella mukava laji. Ja kehotan teitäkin ostamaan sellaisen yhden kiekon. Yksi kiekko maksaa Prismassa, ihan missä tahansa Prismassa, 9,90. Ja 20 euroa maksaa, ei kun 25 euroa maksaa se, missä on 3. Ja on ratoja Kiipulassa, tuolla Turengissa, Viisarissa. Missä me käydään joskus. Joo, olemme tekemässä sieltäkin sitten videoja. Siellä on Miralla heittää takaisinpäin. Hieno! Hieno heitto. Eli matkustamme aika pitkälle Turenkia. Kaikkialle. Olemme siis Säikäälässä heittämässä. Täällä on jalkapalloareenalla, missä minun isäni, eli Jani Korhonen, on pelannut futista 20-ikäisenä. Juuso jatkaa. Frisbee heitto. Hieno heitto. Saa kokeilla. Kohta mennään. Se lähti kaartaan, mutta oikein hyvä. Oikein hyvä. Sitten älä heitä niin korkealle, heitä vähän matalempi, niin se lentää pitkälle. Sekin oli hyvä. Oli siinä sellaiset. Sitten Juuso kuvaa taas minua. Heitä Miralla nyt vaan. Hyvä, hieno heitto. Noniin. Ja Miralla heitti aika kauas. Sitten Roope jatkaa Putter Aviarilla Innova Disc Golf. Voisiko ei heittää kaikki? Tai pari. Mä heitän yhden kerran täällä putterilla täältä ulkokautta. No, kyllä sekin aika hyvä oli. Sitten läpinäkyvä vihreä. Ai! Tällä mä en saa, tää täytyy heittää ihan oikein päin. ja samaan paikkaan meni. Kyllä. No mut hei, ensi jaksossa on luvassa
tähtäystä noihin maaleihin. En tiedä olemmeko ratalla vai ei. Mutta siis on todella kiva siis. Meidän tarkoitus on tehdä frisbeestä, jalkapallosta, juoksusta ja ninjailusta ja parkourista. Ja vähän kaikenlaisista urheiluista. Ja sitten muistakaa tykätä ja kommentoikaa, jos on jotain asiaa, mitä me teimme väärin. Olemme vielä aloittelijoita. Ja voitte kysyä sitten vinkkiä. Ja meidän sähköpostiosoitteemme on amazingsport245@gmail.com. Sieltä voi sitten vähän hakea, niin voin sitten kertoa vinkkejä lisää, mutta siis on nyt kiva, että ja muistakaa tilata. Meidän osoitteemme on Amazing Sport. Amazing Sport on todella kiva. Keksin sen juuri ja se on meidän kanavamme nimi. Niin pistäkää sinne niin. Minun nimeni oli siis Roope, Juuso ja Mirella. Amazing Sport. Moikka!